että myöskin nähty merkkejä siitä, että Tim Roberts olisi vaihtanut Dalampin renkaisiin. Ja onko siellä sitten... Tämä on toinen WCN pyöristä ja onko se sitten Ellison? Ei, se on Vastaini, kyllä se on näin. Eli juuri kun oltiin hyvässä vauhdissa, niin saman tien kamera ulkopuolella Vastaini kaataa pyörää. Ja ajai, paha paikka tähän. Lähtö suoraan päähän, tämä on nopein kohta. Ajai, todella paha paikka kyllä kaatua. Siinä voi sattua pahastikin, koska vauhtia on todella paljon. Noin 300 kilometriä tunnissa, kun tullaan tähän jarrutukseen. Mutta näyttää siltä, että Vastaini selviää säikähdyksellä tästä kaatumisesta. Hyvä niin.